Jos summeri voittaa Venla-gaalassa, mä aion vetää joka ikisen summerilaisen mukaan mun kanssa avantoon. Jos summeri voittaa Venla-gaalan, niin minä aion kävellä. Ei juosta. Kävellä maratonin. Mutta se on silti pitkä matka. Joten äänestää. Mä lupaan, että jos summeri voittaa Venla-gaalan, niin mä leikkaan kaljun. Me aiotaan Hiskinkaan nukkua teltassa, jos summeri voittaa Venla-gaalan. Jos summeri voittaa, niin meikäläinen heittää tuukan veksi ja kulmakarot myös. Tulee ole aika paha, joten... Ai. Menikö mä lupailen vähän liikoja, voi perhana.